Näissä tunnaliohjelmissa olet tutustunut yhteen Kinskits-verkostoon kuuluvaan ryhmään. Tähän verkostoon kuuluu paljon ryhmiä. Maailmassa näitä ryhmiä on kymmeniä tuhansia. Pentti Matara vetää Suomen Kinskits-verkostoon. Kysytäänpä Pentiltä, mitä Kinskitsit oikein ovat. Siis sehän tarkoittaa suomeksi kuninkaan lapset ja me haluamme ihan lähetyskäskyä niin kuin noudattaa siinä, että se on lasten ja nuorten opetuslapseuttamista. Tämä on tunnustusten välistä. Tämä on niin kuin Vaivamin Youth Vifto Missionin missionuorten lapsien nuorisotyötä, joka niin kuin palvelee kaikkia kirkkoja ja seurakuntia tasapuolisesti. Että tämä on tunnustusten välistä. Ettei vain yhden kirkon juttua, vaan Jumalan seurakunnan. Suomen Kinskits on syntynyt vuonna 1987. Silloin oli ensimmäinen kesäaktio Suomessa ja Kinskitsin isä Del Kaufman toisen Suomeen ja se oli tämmöinen kansainvälinen tiimi, että siinä oli muitakin kuin suomalaisia lapsia mukana ja silloin me niin kuultiin tästä asiasta korvakuulta, että jotain tämmöistä on tapahtumassa Suomessa ja sitten 88 oli kesäaktio ja 89 jälleen ja silloin meidän lapset lähti mukaan 13-14-vuotiaat ja se valotti ihan täysin meidän sydämme. Tämä on jotain niin mahtavaa työtä, lasten opetuslapseuttaminen niin kuin perheiden kanssa ja me innostuimme sitä niin paljon. Mä olin Jumalan valtakunnan työssä jo kyllä vuodesta 71 lähtien, mutta kun mä näin, mitä Kinskits saa aikaan tässä maailmassa, niin mä innostun siitä ja me perustettiin Suomen ensimmäinen tämmöinen ympärivuotinen toiminta 89 Porin seudulle ja siitä se on lähtenyt sillä paisuun, että näitä ryhmiä on nyt yli 40 Suomessa ja pitkälti yli 1000 henkeä on mukana näissä ryhmissä. Ja tämä on siinä mielessä hienoa, että on ihan globaali. Koko maapallolla on kaikilla mantereilla noin 120 eri maassa on Kinskitsejä, jotka toimii ihan samoin periaatteen mukaan. Että me voidaan niin kuin suomalaisia lapsia ja nuoria lähettää mihin päin maailmaa vaan Kinkseihin, niin ne tietää, että se on sama juttua. Nytkin oli tänä kesänä Costa Ricassa tiimi siellä Intiaanikylissä ja tosi seikkailu heillä oli siellä. Ja Venäjällä on käynyt usein jatkuvasti, varsinkin vaasalaiset on jo 7 vuotta ollut siellä joka kesä. Nurmijärvellä on tehty Kinskits-työtä jo pitkään. Mennään katsomaan, mitä sinne kuuluu. Yksi nimi ylitse muiden, vain yksi nimi toivomme on. Tuo nimi, josta laulan, on Jeesus, nimi kaunein alla auringon. Siinä vain armo meille lahjoitetaan. Siinä vain on valta ja voima, pyhä taivaassa ja päällä maan. On yksi nimi ylitse muiden, yksi nimi muuttumaton. Kuinka vanha sä oot, Josefina? 11 vuotta. Minkä ikäisenä sä tulit mukaan Kinskitseihin? Noin 4-5-vuotiaana. Miksi sä haluat olla mukana? Mä haluan ylistää Jumalaa tanssimalla. Siinä vain
Miksi sä haluat olla mukana näissä Kingskitseissä? Koska mä haluan olla lähellä Jeesusta. Mitä te teette täällä Harkoissa? Ensiksi meillä on yleensä ylistys ja opetus ja sitten me harjoitellaan vähän. Sitten on välipala ja sitten me harjoitellaan ja sitten on loppupiiri. Johanna, sä vedät tätä ryhmää. Kerro jotain siitä. No, täällä Nurmijärvellähän on King's Kids-työ ollut jo pitkään, yli 10 vuotta. Kaiken kaikkiaan meitä varmaan on semmoinen 10-15 lasta, jotka tässä aktiivisesti on mukana. Ja sitten meillä on tämmöinen vastuutiimi, jossa meitä on 5 aikuista. Eli meitä on tämmöinen tiimi tässä vetämässä ja mä oon yksi tätä meidän vastuutiimiä. Yritetään ja toivotaan, että tästä tulisi enemmän, niin koko ajan enemmän semmoinen koko perheen juttu. Olisi tosi tärkeää, että me voitaisiin perheinä kokoontua Jumalan eteen, siihen Jumalan ruokapöytään. Ja voitaisiin olla siunaamassa toinen toisiamme, lapset ja aikuiset. Ajatus, että miksi meillä ylipäänsä on tätä työtä, niin on se, että me saataisiin oppia tuntemaan Jeesusta paremmin. Salom, sä vedät näitä teidän harjoituksia. Kuinka vanha sä oot? 13 melkein. Kuinka kauan sä oot vetänyt näitä harjoituksia? Melkein vuoden. Kaikki muut on selkä yleisön päin paitsi. Missä yleisö? Teet sä itse myös näitä tansseja? Joo, mä oon tehnyt 2 tanssia itse. Miten te olette koko perheellä mukana tässä? No oikeastaan mä oon nyt ruvennut vasta tajumaan sitä, että tässä on ollut pelissä Jumalan suunnitelma, koska paljon ennen kuin minä ylipäätään sain nämä 4 lasta itselle ja aviomiehen täältä Suomesta, mä olin nuori ja sain nähdä King's Kidsin työn jollain tavalla, pienen aavistuksen siitä. Ja oikeastaan jo silloin oli semmoinen tunne, että vautsi, että jos mulla joskus on omia lapsia, että tämä olisi jotain semmoista, mikä voisi olla meidän perhejuttu. King's Kidsit haluavat kertoa Jeesuksesta kaikille. Kun Helsingissä oli yleisurheilun maailmanmestaruuskisat, niin sinne kokoontui yli 100 King's Kidsia. Mutta ei jännittämään, kuka voittaa kultaa, vaan kertomaan jostain paremmasta. Nyt tämä tapahtuma liittyy tähän MM-aktioon täällä, että meitä on lähes 10 eri paikkakunnalta tullut porukkaan mukaan ja meillä on ympäri kaupunkia sitä huomenna aktiviteettia, missä halutaan lasten ja nuorten kautta viedä evankeliumia eteenpäin. Kaikilla taiteen keinoilla, tanssilla ollaan, draamaa tehdä ja temppuja tehdä. Sinä olet ainutlaatuinen ihminen. You are a unique person. Kukaan ei voi korvata sinua. Nobody can take your place. Sinä tuot Jumalalle ylistystä. You bring joy and praise to God. Ihan sen takia, millainen sinä olet. Just as you are. Anna se vapautua. Let it set free in you. Jumala on pannut sinun valtavasti lahjoja ja kykyjä. God has put lots of gifts and abilities to you. Anna ne vapautua. Let them be set free Anna in ne you. Jumalalle. Give them to God. Parasta, mitä voimme elämässämme tehdä, Best that we can do in our lives on antaa koko elämämme Jumalalle. is give our whole life. Ja sitten me halutaan King's Kidsessä tehdä. And that is what we want to do in Kaikella, mitä meissä on, with everything that we have. ylistetään Jumalaa, We want to palvotaan häntä. praise God, worship God, Ja viedään Kristus Helsingin kadulle huomenna. and let's take Christ Kiitos. with us onto the streets tomorrow. Thank you. Not by might, not by power, but by my Spirit, says the Lord. These mountains shall be removed. I'll build my temple
Yksi Suomen pisimpään toimineista Kinskits-ryhmistä löytyy Vaasasta. Vaasalaiset olivat mukana MM-kisa-aktiossa ja kävimme kyselemässä, millaista toimintaa on Vaasasta. Vaasan Ilonaskeleet on yksi Suomen 40 Kinskits-ryhmästä. Ja te olette just lopettanut tässä Pietarsaaren tulitikkojen kanssa esityksen tässä Myyrmannin edessä Myyrmäessä. Ja sä oot yksi vetäjistä, toimit tuolla Ilonaskelissa. Ja voisitko kertoa, että minkälaista toimintaa teillä siellä on? Mitä te oikeastaan teette? Meillä on harkat joka perjantai. Ja oikeastaan niin kuin harkat on, se harkkakausi on se oikeastaan niin kauan kuin koulut on. Ja aina harkkojen aluksi meillä on yhteinen opetus. Ja joskus on opetukset erikseen sitten isoja ja pienten ryhmässä. Ja sen jälkeen me sitten jakaannutaan sitten, että isot yleensä harjoittelee erikseen, että isot on niin kuin yläasteen lukioikäiset ja pienet sitten harjoittelee erikseen ja jotain kappaleita on sitten yhdessä. Sitten meillä on pojat, meillä on breikkiryhmä, ne menee sitten harjoittelemaan ja sitten on vielä tämmöinen monitoimikerho pojille. Ja siellä sitten pojat yleensä tekee kaikkea sellaista, mikä niitä kiinnostaa, että ne on ollut keilaamassa ja seinäkiipeilemässä ja talvella luistelemassa tai pulkkamäessä ja sitten on tehnyt uistimia ja kaikkea elektroniikkajuttuja. Ja yleensä harkkojen aikana sitten äidit ja joskus ehkä isätkin niin kokoontuu sitten vaikka pukuhuoneeseen tai johonkin siellä koululla, missä meillä on harkat, niin rukoilemaan. Ja siinä harkkojen aikana sitten rukoilee. Sitten meillä on tämmöinen erämaakoulu, että meidän ryhmän tämmöiset, jotka on ollut kauan mukana niin kuin johtajina, Kristiina ja Markku Virkkilä, niin he on ollut siinä, varsinkin Markku on ollut siinä erämaakoulussa. Että on niin kuin tehty tämmöisiä retkiä. Ollaan menty johonkin laavulle ja tällaista niin kuin mettää ja kaikkea tämmöisiä niin kuin saaristoretkiä ja semmoisia aina silloin tällä. Että aika paljon meidän toiminta on niinku perhetoimintaa, että koko perhe saisi olla mukana. Et sitten esimerkiksi kun meillä on leirejä, niin meillä on joka syksy meillä on perheleiri ja keväällä myös. Joo, sitten meillä on aina suurin piirtein kerran kuukaudessa kokoontuu tämmöinen kotiryhmä, että perheet saa niinku kokoontua yhdessä aina jonkun ilonaskelaisen kotiin ja siellä sitten on yhteistä niin raamattuopetusta ja rukousta ja vietetään niin kuin aikaa yhdessä siellä sitten sekä aikuiset että sitten lapsetkin saa tulla siitä. Joo. No mikä sun mielestä on kaikista tärkeintä Ilonaskelissa tai minkä takia te teette tätä? No meidän mottohan on niin kuin tunne Jumala ja tee hänet tunnetuksi. Että justiin se, että nuoret sais niinku kasvaa siinä omassa uskossansa ja justiin löytää sen oman Jumalasuhteen. Ja sitten meillä on ollut tosi niinku isona asiana sekin, että nuoret oppii niinku itse kantaa vastuuta. Että nuoret hoitaa tosi niinku pitkälle näiden ryhmien, niinku, esimerkiksi harkoissa, niin pienissä on niinku nuoret vetäjät ja isoissakin on. Ja reikkiryhmässä ja monitoimikerhossa, että nuoret ottaa vastuuta ja kasvaa siihen. Ja justiin se, että se oma jumalasuhde niin saisi kasvaa. Ja sitten tietenkin se, että me halutaan niin jakaa sitä sitten muillekin esiintymisten kautta sitten, että mennään kertomaan kouluihin tai kadulle tai kirkkoon tai eri paikkoihin sitten. Että se ainut tie tulla uskoon on Jeesuksen ristin tie. Eli jos sä uskot sun sydämessä, että Jeesus on kuollut sun tähden ja sun syntien puolesta ristillä ja kantanut justiin kaikki sun pahat teot, niin silloin
kuuntele näitä laulun sanoja. Ja jos Jumala koskettaa sun sydäntä, niin sano ihan tässä mielessä sitä laulun aikana. Sano Jumalalle, sano Jeesukselle, tässä mä oon. Isä, anna anteeksi mun synnit. Ja Jeesus, tuu mun sydämeen asumaan. Mä haluan ottaa Jeesus sut vastaan. Kinskits-ryhmiä on Suomessa monessa paikassa. Paikkakuntien nimet pyörivät tuossa alareunassa. Jos haluat mukaan, löydät ryhmien yhteystiedot Suomen Kinskitsien kotisivuilta. Tulnolten kotisivuilta on myös linkki sinne. Sisin rakkaudelta piilossa. Nyt ota Jeesus sydämeni uudestaan. Käsisi mä lasken murheet huomiseen. Mutta jos vehnän jyvä maahan putoaa, se tuottaa sadon moninkertaiseen. Niin helppoa on liikuttaa vain huulia ja pitää sisin rakkaudesta piilossa. Miksi sä haluat tehdä tätä? Koska mä haluan kertoa sillä Jeesuksesta kaikille.